Eli yksi harjoitus liittyy omiin muutokseen liittyviin esteisiin ja sen voi tehdä vaikka suhteessa liikkumiseen tai suhteessa syömiseen. Ja tässä harjoituksessa lähdetään pohtimaan kaikenlaisia syitä ja selityksiä ja esteitä siihen, miksi esimerkiksi juuri liikuntapyrkimykset tai liikuntasuunnitelmat ei ole aiemmin onnistuneet. Ja näitä pohditaan ihan paperin ja kynän avulla, ja jossa myös lähdetään vähän niin kuin tunnistamaan, että minkä kaltaisia ne esteet ovat. Ja yksi estetyyppi voi liittyä vaikka siihen, että on paljon tämmöistä tunnepuolen estettä, ei vaikka huvita tai ei jaksa. Ja sen voisi ajatella olevan tämmöinen tunneeste. Ja vastaavasti ihminen on hyvä keksimään sijaistoimintoja siihen, kun pitäisi jotakin tehdä, niin tämmöinen toinen estetyyppi voisi olla välttämiskäyttäytyminen. Mutta sitten suhteessa liikkumiseen on myös paljon erilaisia virallisiakin ohjeistuksia ja neuvoja siitä, miten tulisi liikkua, mutta myös oma mieli saattaa tuottaa tämmöisiä ikään kuin sääntöjä, että pitää tehdä kunnon lenkki, tunnin lenkki, jotta se on oikeaa liikuntaa. Ja sitten kun oma elämäntilanne ei siihen yllä, niin siitä voisi tulla tämmöinen säännönmukainen este tavallaan siihen, miksi se liikkuminen ikään kuin tyssää sitten siinä hetkessä, mikä on tässä hetkessä läsnä. Ja tällä tavoin niin saadaan vähän ehkä syvempää ulottuvuutta siihen, että minkälaisia ne esteet omassa elämässä on ja toisaalta tulla vähän paremmin tietoiseksi siitä, sitten kuinka ne vaikuttaa niihin arjen valintoihin ja omaan käyttäytymiseen. Esimerkki harjoitteesta, jolla tähdätään arvotyöskentelyyn tai joka liittyy arvotyöskentelyyn, olisi tämmöinen arvojen mukaisen elämän jana. Ja tässä jana-harjoitteessa valitaan sieltä janalta paikka. Ykkönen kuvastaisi sellaista tilannetta, että ei elä arvojen mukaista elämää lainkaan, ja sitten jos valitsee janan paikan janalta sieltä 10 läheltä, niin tarkoittaa sitä, että elää arvojen mukaista elämää. Ja sitten voi omalla rintamasuunnallaan viestiä siitä, että mihin suuntaan on menossa tällä hetkellä. Menenkö mä kohti arvoja vai poispäin arvoista? Asiakasta pyydetään myös miettimään, että minkälaisia tekoja hän on tehnyt, jotka sitten vaikuttaa tietysti siihen, minkä paikan hän on janalta valinnut. Ja harjoituksen lopuksi voidaan tehdä tämmöinen toiminnallinen metafora, jossa seistää yhdellä jalalla, ja se kuvastaa sitä, että arvojen mukaan eläminen ei aina ole helppoa, vaan siihen liittyy ehkä epämiellyttäviä tunteita, ajatuksia, ja joskus tarvii kenties apua, joutuu laittaa toisen jalan lattiaan, ja sitten jos jatkaa yhdellä jalalla seisomista, niin se on kuitenkin koko aika työskentelyä ja aktiivista työn tekemistä, että se palkitsee, mutta ehkä pitkällä aikavälillä.